Ei vittu tästä tukkuna yhtään mitään, saatana. Asemia ollaan koitettu. 1, 2, 3, 4. Johto on koitettu läpi, onko vika? Ei oo. Hukkasin jo kaljan, otettiin uus. Hei. Jumppereita. Kaikki läpitte portit asemasta. Ja kiintolevyltä. Joka ikinen vaihtoehto on käyty läpi. Johdot on vaihdettu eri päin. Ide lähtee esimerkiksi kiitolevylle ja sitä asemalle, ja on päinvastoin tehty. Ja on jumperit silläkin käyty läpi. Ja tunnistaa vaan jommon kumman. Mut ei kumpaakaan. Onko piossissa vaihtoehtoja, kysymyksiä? Vai pitääkö mun huomata tähän saatanan joku vitu saatanan satalevy vielä. Täällä on 400 paikkaa tuolla. Tuolla noin. 400 paikkaa. Tuolla näkyy. Näin. Vittujen vittu. Ei tää nyt, tää homma ei oikein nyt edisty taas. Mikä on. Ja sitten ollaan vielä koitettu täällä toinen, elikkä ihan lisäasemille, nekin on koitettu, ei jaksa enää, rupee niinku vituttamaan, nekin on käyty läpitte, on joskus aikaisemmin ollut ongelmia vastaavia, mutta nyt ei tuntuu, että nyt ei mene mihinkään päin. Siinä on USB, eiku tää on muistikorttilukija, toi on USB-hommat nää. Niitä ei pitäisi vaikuttaa siihen ollenkaan. Kysymyksiä. Ei, nyt ei tiedä. Jätetään asia hoituu tähän. Otamme sitten vittu kaljaa ja viinaa. Vituttaa niin paljon, että nyt se on tässä.